No niin, se on moro. Oltiin tuossa viime viikolla puun kaajussa ja tein sitten sieltä videonkin ja sitten asiakas kuvasi vähän meidän kaatoja ja tyrkkäsin ne tuonne Facebookin puolelle ja siellä sitten nuoremmat kollegat vähän rupes antamaan niin sanotusti korjaavaa palautetta, että mitenkä homma olisi pitänyt tehdä. Ja ehkä semmoisen millisekunnin verran meinas käydä niin kuin arvon pialle. Meinasin kirjoittaa sinne, että pojat, me en ruveta opettamaan itseensä naamaan. Mutta somehan on semmoinen, että vaikeneminen on kultaa, joten jätin kommentoimatta asiaa. Se on vaan hyvä, että on kavereilla itsetuntoa ja osaamista neuvoa toisia ihan niin kuin meikäläinenkin, mutta siitä jäi semmoinen ajatus pyörimään, eli tuo oli vaan niin kuin johdantoa tähän tulevaan. Ja sanoin jo heti, että jos tuntee itsensä kovin niin kuin suvaitsevaisuudelta rajoittuneeksi, niin voi saman tien skipata videon, niin ei tarvitse pahastua eikä järkyttää maailman kuvaansa. Niin, jäi ajatus pyörimään, eli jos niin kuin isä antaisi pojilleen pari neuvoa, ja miksei nyt, niin kuin, jos ei ole asioihin törmännyt, niin joku vanhempikin voi vielä ottaa onkeensa. Eli puhe olisi naisista. Ja miten tämä liittyy mehtään, niin puuthan on vähän niin kuin naisia. Joka ikinen on erilainen, kahta samanlaista ei ole olemassa. Sitten se hauskuus on, että ne on niin kuin erilaisia eri päivinä. Eli riippuu vähän mikä keli ulkona on, että tullaanko etelästä vai tullaanko pohjoisesta ja ollaanko plussalla vai miinuksella ja mikä sattuu olemaan oma fiilis ja mikä on puun fiilis. Että miten se kaatotyöskentely luonnistaa. Ja tässä nyt noin 30 vuoden kokemuksella on oppinut, että oli sitten iso tai pieni kaadettava, niin aina täytyy lähestyä kunnioituksella ja semmoisella sopivalla nöyryydellä kohdetta, koska siinä on niin kuin kysymys yhteistyöstä. Eli nyt puhun vielä niin kuin puun kaatamisesta. Jotta haluaa sen homman hoituvan kunnialla, eli yleensä se ylimielisyys, liika itsevarmuus ennemmin tai myöhemmin kostautuu. Ja tästä niin kuin tuli ajatuspolku sitten tämmöiseen niin kuin ihan elävään elämään ja ihmisten kanssa suhteiluun. Ja ajattelin, että suoritan tässä tämmöistä kansanvalistustyötä parista asiasta, koska luulen, että ne ei ole kovinkaan yleisessä tietoisuudessa tai ainakaan en ole sellaista ollut havaitsevina. Ja tässä tulee ensimmäinen, eli mies voi saada niin sanottuja kuivia orgasmeja. Tarkoittaa sitä, että tulee orgasmi, mutta ei tule siemensyöksyä. Eli ne on kaksi erillistä asiaa ja länsimaisessa kulttuurissa tätä ei ehkä ole kovinkaan laajasti tiedostettu. Eli jos
vihkiytyy tai perehtyy tuonne itämaisen seksin saloihin, niin siellä varmaan ensimmäisiä asioita on tämän tekniikan harjoittelu, että mies kykenee saamaan orgasmin ilman, että hän saa samalla siemensyöksyä. Ja mitä etua siitä on? Toinen on tietysti se, että kun kykenee pidättäytymään, niin se naisen mukaan saaminen on helpompaa, kun kestokyky kasvaa. Ja sitten toinen asia, että orgasmithan ovat nyt hyvinkin nautinnollisia. Toki se kuiva orgasmi ei aivan ole sen märän veroinen, mutta ei kaukanakaan. Ja netistä löytyy varmaan hyvinkin kirjallisuutta tai lähteitä, miten tämä niinku käytännössä toteutetaan. Vaatii toki harjoittelua. Harva on seppä syntyessään, mutta on ihan olemassa oleva ilmiö ja voisin väittää, että erittäinkin hyödyllinen oli sitten parisuhteessa, eli vähemmän parisuhteessa. Naisen tai miehen kanssa. Sitten toinen asia, jos puhutaan naisista, niin keipisteen varmaan tuntee jokainen, tai on ainakin lukenut, ei välttämättä sitä löydä, kannattaa opetella löytämään. Mutta naisella on paljon muitakin herkkiä paikkoja. Kuukkeli kertoo varmaan nämäkin, eli sieltä löytyy A-pistettä, U-pistettä, R-pistettä, joka voi olla erittäinkin herkullinen. Afe ja kirsikkana kakun päällä cul de sac, eli karkeasti suomennettuna säkin pohja. Ja kuten alussa totesin, niin puut kun naisetkin on yksilöitä, niin ei voi tietää, että mikä paikka on kellekin herkkä, ja välttämättä nainen ei sitä tiedä itsekään, eli ei kykene kertomaan, että mistä paikasta rapsuttamalla tuntuu hyvältä, niin siinä ei kuulkaa pojat auta muuta kuin kokeilla. Ja yleensä tekniikka menee niin, että se vaatii jonkin aikaa koskettelua, hyväilyä, ennen kuin se piste sieltä alkaa herätä eloon. Eli tökkäsytekniikka ei tässä tapauksessa ole yleensäkään toimiva. Sitten kolmas asia, johon kehottaisin vihkiytymään, niin on tämmönen seksuaalienergian niin kuin pumppaaminen kautta kierrättäminen. Ja nyt ollaan jo niin kuin aika syvällisissä maailmoissa, joka vaatii jo niin kuin huomattavasti enemmän harjoittelua, jotta sen teeman tai asian saa niin kuin liikkeelle tai toimimaan. Et ei lähde vielä niin kuin kerrasta eikä kahdesta, mutta idea siinä on, että seksuaalienergia muodostuu niin miehellä kuin naisella tuolla alapäässä. Ja sitä energiaa koko vartaloon levittämällä, kierrättämällä se hyvä olon tunne A saadaan kokonaisvaltaisemmaksi, B pitkäkestoisemmaksi. Ja siihen liittyy kaksi tekniikkaa. Toinen on ihan tämmöinen fyysinen. Käytetään termiä pumppu tai pumppaaminen.
eli lantion pohjalihaksia. Supistelemalla saadaan sitä seksuaalienergiaa niin kuin muodostettua tai siihen saadaan painetta ja sitten semmoisella henkisellä tavallaan suuntaamisella imulla se saadaan kiertämään vartalossa. Ja se kierrättäminen tehdään sillä tavalla, että se tulee vatsan puolelta päähän ja menee selkäpuolelta takaisin. Ja se hyvä olon tunne leviää sitten koko vartaloon ja se voi toimia ihan henkilön itsensä kanssa yksinään tai sitten parisuhteessa tai kumppanin kanssa sillä tavalla, että sitä energiaa kierrätetään sieltä toisen ihmisen kautta. Ja maailma on ehkä erinäköinen sen jälkeen. Ihmisessä voi olla asioita, voimia, joita ei ole tiennyt olevan olemassakaan. Eli vinkiksi niille, jotka eivät ole asioihin törmänneet, että lukeminen avartaa ja tästä on hyötyä, olipa sitten parisuhteessa eli vallattomasti, puolivallattomasti sinkkuna. Se on moro.